Mikä on paras tapa luoda kuva näytöstä? Eli jos haluan omasta kuvaruudusta tehdä kuvan ja lähettää se vaikka tukeen tai liittää se johonkin tekstitiedostoon. Se tehdään näin. Jos haluan esimerkiksi näyttää, miten haetaan kuvan perusteella, niin haen sellaisen ohjelman, jonka nimi on Snipping Tool. Eli kirjata SN, niin se löytyy tällä tavalla. Avataan ja otetaan uusi. Nuoli muuttuu ristikoksi ja tällä tavalla voin vetää neljän sen kohdan ympärille, josta haluan kuvan. Ja nyt näemme, että kuva tästä näytöstä siirtyy tähän Snipping Tool-ohjelmaan ja sen voin tallentaa. Ja tämän kuvan voi sitten lähettää tai liittää mihin vaan.